Joo, tervetuloa mukaan. Ja nyt me tehdään sillä tavalla, että mä ajattelen, että me puhutaan ihan luonnosta ja ympäristöstä ja ehkä tästä kevään tulosta. Ja kysyn vaikka Anatoli sulta, mikä vuoden aika tässä ekassa kuvasarjassa on? Ekässä. No, se voi olla syksy tai kevät. Ai niin, sitten siellä on monta kuvia ja se näyttää enemmän kevältä. Ehkä siinä on kevät. Se on ehkä alkukevät. Ei ole vielä kovin pitkällä. Joo. No, keväällä, onko sulla keväällä jotakin erityistä, mitä sä teet vain keväisin? Vain keväisin. En tiedä. Ei ole oikein jotain erityistä muistaakseni. Joo. En edes voi keksiä, mitä voisin tehdä. Joo, joo. No ehkä voin alkaa uida. Okei, milloin täytyykö sulla olla +10 astetta vai kuinka kylmää tai lämmintä? No, jos on käynyt saunassa sitten. Ei haittaa, vaikka kuinka monta astetta. Okei, eli sä voit mennä saunasta uimaan, vaikka olisi kylmää vettä. Joo, kyllä. Joo. Eli oikeastaan, miten mä sen kirjoittaisin tähän, että jos on sauna lämmin, voin mennä vaikka kylmään veteen. Joo, niin, hyvä. Käytkö avannossa? Ai mitä? Käytkö avannossa, jos on talvella reikä Jos jäässä? talvella. Niin. En ole käynyt koskaan avannossa. Joo. Mutta kyllä tämä on mielenkiintoista kokeilla. Joo, mä olen joskus kyllä käynyt ja se ei ole kivaa ensimmäisellä kerralla, mutta jos käy monta kertaa, niin sitten siihen tottuu. Ne. Joo, olisi mielenkiintoista kokeilla. Olisi Mulla kyllä. se ainakin pitää terveenä, vastustuskyky nousee. Tulee hyvä vastustuskyky. No, tässä kuvassa tämä ei ole ehkä niin kuin maailman tyypillisin kevätkuva, mutta jos sä katsot tätä kuvaa, niin osaatko nimetä täällä, mitä sanoja sä näet tässä kuvassa? Minkälaisia Noin. tuleeko kaikki sanat? No voin esimerkiksi sanoa niitä sanoja ja jos jotain sanon väärin, Joo, mä sitten voin korjata vaikka. Joo. Sieltä näkyy se metsä, järvi, sitten kuusi ja kivi, iso kivi. Silloin varmaan on joku toinen nimi kuin iso kivi. Jos se on semmoinen oikein iso kivi, niin sitten se voi olla kallio. Joo, jos se on niin Mutta kuin iso. tässä mun mielestä ei ole kallio. Tämä on ihan varmasti iso kivi vain. Hyvä. Joo. Tämä on iso kivi. Joo. Sitten sammal. Joo, tuolla näkyy tuolla maassa on sammalta. Mitäs toi harmaa on? Harmaa. Ai missä? Tässä Ai näkyy. niin, tämä. En muista mikä tämä on. Jäkälä. Se on jäkälä. En ole tiennyt sitä koskaan. Joo, se on se, mitä porot syövät Lapissa. Joo, kyllä. Joo. Mitä sä näet tässä, kun tämä on ihan alkukeväästä, kun aurinko alkaa paistaa ja sitten siellä on järvi on jäässä ja mitä sitten tapahtuu? Sitten tämä jää sulaa. Kyllä, joo. Jää sulaa ja sitten tuolla on aika kaunis auringonlasku. Joo, tosi kaunis.
Joo. Entä sitten sä näet tuolla takana on järvi, niin mitä sä sanot, kun se järvi on ihan hiljainen, semmoinen tosi stabiili? Tyyli. Joo. Tyyny. Joo, anteeksi. Joo, se on tyyni, eli se on tyyni. Ja sitten jos se on totaalityyni, että sä voit katsoa omaa peilikuvaa siellä, niin se on peilityyni. Peilityyni. Joo, se voi olla tyyni tai sitten se voi olla peilityyni. Järvi on tyyni tai peilityyni. Heijastava tyyni. Joo, ei sanota silleen, mutta Joo. voisi, teoriassa voisi sanoa, Joo. se on ihan oikein. Kyllä. Mikäs toi on keväällä, kun linnut tulee Suomeen, muuttolinnut tulee ja sitten tuolla on tollainen paikka niille, niin mikä se niiden koti on? Ehkä se olisi se niin kuin linnunpesä tai Joo. Linnunpesä on se, mitä ne itse tekee, mutta tämän on naapurin mies tehnyt, niin ai niin, no en tiedä mitä se on. se olisi niin kuin linnunpönttö. Aha. Pönttö. Mutta linnun pesä on kyllä, se on se, mitä linnut itse tekevät, kun ne kerää ja sitten ne alkaa rakentaa Joo, pesän hyvä. sinne. Joo. No sitten tässä on yksi tällainen kuva, niin tämä on Lahdesta tämä kuva. Ja tuolla on sellainen kuin Myllysaari. Niin mitä sä näet tässä kuvassa? Tämä on laituri. Okei, se voisi olla laituri, mutta ei ole. Se on Tämä. sellainen, sä voit kävellä tämän yli toiseen paikkaan. Esimerkiksi on kaksi saarta. Onko tämä sitten silta? Se on silta tässä, joo, silta. Mutta tosiaan laituri on se, mistä sä menet uimaan. Joo. Kyllä. Aika pitkä laituri. Joo, toi olisi tosi pitkä laituri, mutta toi on ihan sellainen silta. Siinä voi, se on niin iso silta, että voi ajaa autolla tonne saareen. Siellä on ravintola sitten tuolla saaressa. Aika mielenkiintoista, kyllä. Joo, se on ihan kaunis paikka. Ja tuossa on sitten vielä koira ja sitten siellä on keppejä vähän maassa ja sitten jos taivaalla on näitä valkoisia ja mitä sä, Pilvet. siellä on pilviä, mutta ne on pilviä taivaalla, pilven hattaroita ja nämä me katsomme nyt niin kuin peilistä, niin Heijastu vai mitä? joo, just sitä sanaa mä hain, eli pilvet heijastuvat Aha, veden. kyllä. Joo. Pilvet ovat veden pinnasta tai pinnalla. Joo, veden pinnalta ne heijastuu siellä ja sitten noi olisi niinku Pilvenhattaroita. pilven hattara. Se on niinku tollanen, kun ne on tällaisia pieniä vähän niin kuin palloja. Joo. Joo. Joo, yksi kysymys sulle vielä. Nyt meillä on vähän sanoja tuossa, niin kerro, mitä kevät sulle merkitsee? No, se merkitsee enemmän kesän tuloa, kun lumet sulaa ja sitten ilma lämpenee. Ja se tuntuu hyvältä herätä aamulla, kun ei ole niin kylmä. Kun sitten tulee enemmän vihreää maisemmin. Ja Joo. kyllä kevät mielestäni näyttää piristävältä talven. Piristävältä, joo. Ihan sanoit oikein. Talven jälkeen. Joo, talven jälkeen, kyllä. Kyllä, ja on valoisa. Joo, ja mitäs muuta se tarkoittaa? Ja kevällä on mun veljeni on syntymäpäivä. Okei, oliko se jo vai tuleeko se kohta? Ei tule. Oli.
No, ai niin, se syntymäpäivä. No se tulee viikon päästä. Mä ajattelin, tuleeko väliin Suomen, mutta se ei tule. Joo. Nyt ei vielä onnistu sitten. Joo, joo ne ovat... Aika tulee. Okei, joo. Ne ovat viikon päästä. Joo, kyllä. Joo, jos ei nähdä, niin onneksi olkoon. Onko sun kotimaassa sellainen, että ennen ei saa onnitella? Joo, kyllä on. Joo, no sitten mä otan takaisin. En onnittele vielä. Minä unohdan. Joo, unohda. En sanonut mitään. Hyvä. Hyvä. Joo, okei. Selvä. Kiitos. Kiitos Anatoli. Ja sitten mä annan Anna sulle seuraavan vuoden ajan. Niin katsotaan vähän sanoja yhdessä. Ja mä otan tästä screenshotin, niin voidaan ottaa nämä sanat pois, aikaisemmat sanat. Tässä on, onko väliä mikä vuoden aika? Kaikki hyvä. No kerro syksystä. Otetaan syksy. Onko sulle, teetkö sä syksyllä jotakin erityistä? No se on, mikä on, keltainen vaari. Syksy. Joo. Tykkäätkö sä keltaisesta? Kyllä. Mm. Sen näytä hyvältä kaunista. Joo. Kyllä. Kerro mulle vähän, mitä sanoja sä näet tässä ja mitä sanoja kuuluu syksyyn. Sieniä. Tiedätkö tai muistatko, mitä sieniä nämä on? Ei. Valitettavasti en tiedä nimeä. Joo. Noi on itse asiassa vähän ehkä tavallisesti, mä luulen, että noi on kanttarelleja, mutta noi on vähän vaaleita kanttarelleja. Et tavallisesti ne on enemmän keltaisia, mutta mä luulen, että ne on kuitenkin kanttarelleja. No varmasti se on huono kuva, siksi ei näytä. Että... Ehkä, joo. Yeah. No. Ehkä voi olla. Toivon. Mitäs muuta? Mitä? Se on... En mä tiedä, mitä sanoa. Se on hyvä vuoden aika. Ei lunta, mutta ei kylmä. Mä luulen, se on sopi aika, että ei tosi kuuma, ei tosi kylmä. Se on hyvä kavere olla ulkona. On hyvä olla ulkona. Mennä kavere koiran kanssa tai olla lapsen kanssa ulkona. Kyllä, joo. Ystävän kanssa mitä vaan. Tiedätkö, mitä nämä punaiset marjat ovat? Ei, en mä tee nimeä. Joo. Se on pihlaja, pihlajan marjat. Onko sulla jotakin sanontaa, jotakin fraasia tai sanontaa näistä marjoista? Joo. Suomeksi on sellainen sanonta. Tiedätkö eläin kettu? Kyllä tämä on kettuterjeri. Se on koira. Joo. Minulla sama oli kotona kotimaassa. Joo. Mutta siis kettu on sellainen älykäs eläin. Ja suomeksi sanotaan, jos sä olet, muistatko sanan kateellinen? Kateellinen, onko se kateellinen? Kateellinen. Englanniksi olisi jealous. Okay. Mutta se on sellainen, jos sinä haluat jotakin, mitä toisella ihmisellä on. Niin suomeksi sanotaan, että
mä olen tai hän on niinku kateellinen kuin kettu pihlajan marjoista. Se on niinku, se on sellainen ja on paljon sellaisia vähän niinku pieniä satuja siitä, että siellä on pihlajan marjoihin liittyy paljon tarinoita ja niistä voi tehdä myös teetä. Eli siellä on monenlaisia tarinoita ja satuja. No tuolla on punaisia lehtiä ja sitten mitä niille lehdille tapahtuu syksyllä? Hän menee keltainen, kuiva, kuivinen. Joo. Ja putoavat, ne putoavat. Kyllä. Ne kellastuvat, kuivuu ja sitten ne putoaa. Kyllä, joo. Käytkö sä joskus syksyllä keräämässä metsässä marjoja tai sieniä? Anteeksi? Käytkö metsässä syksyllä keräämässä marjoja tai sieniä? Kyllä marjoja, mutta ei sieniä, koska en tiedä, mikä on hyvää ja mikä on murtu. Joo, myrkkysieniä, joo. Myrkkysieniä, niin kuin... Tarpeeksi hyvin. Eli se oli myrkkysieni. Et tiedä, että mikä on myrkyllinen. Joo. Jos mä käyn metsässä, niin mä yleensä kerään niitä sieniä, jotka mä tunnen. Eli juuri toi kantarelli on sellainen. Ja sitten suppilovahverot on minusta tosi hyviä. Ne on sellaisia. No sama kysymys sinulle kuin Anatolille, että mitä se syksy sulle merkitsee? Mitä se sulle antaa? No, mulle merkitsee lämmin väri, koska minä tuntun, että keltainen, oranssi, se on lämmin väri. Kyllä se on vähän kylmää ulkona, mutta se on nauttaa lämpimiä. Lämpimiä, kyllä. Joo. Eli vaikka ulkona on kylmä, niin kyllä. Oletko sä syksyllä mielelläsi sisällä? Anteeksi? Tykkäätkö sä olla sisällä ja katsoa ulkona? Ei, minä tykkään olla ulkona. Koska se on kaikki näyttää kaunilta. Joo, eli sä olet tollainen visuaalinen ihminen ja sinusta kyllä. On kiva katsella. Ja se on paljon inspiroita tulee kyllä. Ulkona ja saan inspiraatioita. Kyllä, ja mä ajattelen, mun mielestä on kiva, kun voi polttaa kynttilöitä tai esimerkiksi takassa tulta tai jossakin, kyllä. Kun tulee pimeää, että se on, kevät on ihana, kun tulee, on valosaa, mutta sitten on ihanaa, kun tulee syksy, koska sitten saa olla vähän siellä pimeässä. Ja merkitsee minulle, että muistin, että kurpitsa. En mä tiedä, mutta kurpitsa. Mitä kurpitsa? Kurpitsa. Kasvavat vai ovat valmiita vai? Mitä valmiita. Joo. Eli en tiedä miksi, mutta se on tarkoitus, että kesä on loppu ja nyt on syksy ja se on. Joo. Eli voitko sä tai ajatteletko sä sillä, että koen, että syksyn merkki on se, että kurpitsat ovat valmiina? Kyllä. Aha. Joo. Syksy tulee. Piirrätkö sä syksyllä enemmän? Kyllä. Joo. Selvä, hyvä. Kiitoksia siitä. Ja kiitos. Mä otan taas täältä. Nyt Nalinen, sun vuoro. Mä otan kuvan tästä ja katsotaan, mikä meillä on seuraava vuoden aika. Eli Anatolilla oli tämä kevät, sitten oli... onko tämä sitten kesä? Tämä on varmaan kesä. Otetaan kesä välillä. Joo, tykkäätkö sä kesästä?
Joo, mä tykkään kepästä paljon. Kerrotko vähän miksi? Koska valoisa ja mä saa kasvaa vihanneksia. Joo. Joo. Ja voi mennä mökille. Joo. Saunasta. Kyllä. Mökki. Ja uima. Ja jotkut kävelen metsästä. Joo. Kyllä. Tässä on vähän erilaisia kuvia kesästä. Mitä sä näet tässä kuvassa? Kukkia. Siellä on kukkia. Muistatko, mitä kukkia nämä ovat? Orvi vai ruusu. Tuossa on ainakin joo, toi valkoinen on ruusu. Tiedätkö, mikä ruusu on valkoinen ruusu? Ruusu vai en minä tiedä. Joo, se on ruusu kyllä. Ja se on ihan spesiaali, kun se on tällainen valkoinen luonnon ruusu, niin se on juhannusruusu. Usein, kun on juhannus keskellä kesää, niin tämä ruusu on, puhutaan, että se on kukassa. Se kukkii. Joo, mä kirjoitan tähän. Se on usein kukassa juhannuksena. Joo. Mites, onko täällä hortonomeja? Kuka tietää, mikä tämä keltainen kukka on? Keltainen kukka. Mitä nimi? Minä en muista. Kysymiehen, mutta en muista, mitä nimi. Joo. Mä en ole myös ihan varma, mutta mä muistasin, että tämä voi olla ritarin kannus. Voisiko olla? Ristarin. En ole varma. Tosi kaunit. Joo. Mä pelkään vähän kirjoittaa, koska mä en ole ihan 100% varma, mutta ehkä mä kirjoitan. Ritarin kannus. Mutta täytyy tarkistaa. Voi olla, että olen väärässä, mutta jos muistan oikein, niin se on ritarin kannus. Mutta kaunis. Minulla on omenapuun ympärillä tämä. Se aika iso kukka. Mitäs muuta sä näet tässä? Mikä nimi? Kalapaisia vai? Joo. En minä tiedä nimi. Kalapainen. Mä kirjoitan tähän. Kärpänen on se musta ja pieni, joka kesällä on paljon niitä. Kärpänen on se, kuuluu kesään, kärpäset, mutta tää on kyllä nen, mutta mikä nen? Nen. Se on perhonen, koko. Kyllä, perhonen. Se on perhonen, joo. Ja tää taitaa olla, niin, tää taitaa olla ritariperhonen. Ja sitten tossa on yksi kukka. Se on esimerkiksi pellolla kasvaa toi kukka. Ja paljon, paljon kesää, paljon jo tulee kukkia. Niin. Ja tulee ja perhonen tulee paljon. Kyllä. Joo. Kesällä tulee ihan eri tavalla niitä kuin keväällä ja syksyllä paljon perhosia ja toivottavasti tulee myös paljon mehiläisiä, koska sitten mehiläiset pölyttävät puita ja kukkia. Joo. Mitä sulle kesä merkitsee? Kesä Suomessa on varmaan erilainen kuin kesä sun kotimaassa, mutta mitä kesä Suomessa sulle merkitsee? Koska minä merkitsen
valoisa. Joo. Ja piirassakka. I'm happy. Piristää, joo. Kyllä. Piristää, joo. Kyllä. Piristää. Ja ihmisiä menee kaveliin. Joo. Onko kaveli? Kyllä. Ulkona. Joo. Ja ja kaikki ihmisiä menee juua kanssa, menee sauna kanssa, perheen. Joo. Tarkoitatko sä, että ihmiset menevät kylään? Joo, kylään. Vierat. Kyllä. Joo. Joo. Minä kylään kanssa. Toisilleen ja mökeille. Ja... Kyllä. Mm. Mutta ei tänään vuotta. Niin, voi olla valita. Takia. Varovasti. Joo. Nyt pitää olla varovasti. Mutta jos katsoitte tai olette seuranneet lehtiä, niin aika paljon kirjoitetaan, että nyt tänä vuonna erityisen paljon ihmiset varmaan menevät mökeille. Ei voi matkustaa. Niin monet menevät. Hyvä. Kiitos. Kiitos Nalineelle ja mä huomasin, että Valentina tuli mukaan. Moikka Valentina, haluatko kertoa vielä? Meillä on yksi vuoden aika jäljellä. Mikä vielä? Minä huomasin myöhään, että te tänä on live. Joo, ja joo. Ei. Meillä on mitä tässä siinä? Talvi meillä on jäljellä ja me puhutaan nyt vähän luonnosta ja sitten vuoden ajoista, niin mitä sä tykkäätkö sä talvesta? Talvi, voi valitettavasti en tykkää talvista. No hyvä, miksi et tykkää? No se on kuin kylmää. Ja paljon lunta tekee, jo minä en harrasta hiihtää ja luistella, en voi, ja sitten minulle on, ja sitten talvella minulla on huono olo. Joo. Minä pidän, kevät minä pidän. Kevästä. Joo, sun suosikki on kevät. Joo. No, mutta totta kai talvilla on paljon tosi kaunis juhla. Se on totta. Joo, se on tosi hyvä aika ja me juhlitaan perheen kanssa. Se on 12 ihmistä kotona. Se on joka vuotta. Se on hyvä. Paljon lahjoja ja paljon hyvä ruoka kuin Suomessa. Me tehdään kaikki ruoka, joka pidät Suomesta. Ja me teettekö te suomalaista ruokaa vai venäläistä ruokaa vai molempia? Se on sama. Se sama. Karjalassa ja Suomessa on sama ruoka ja sama, tosi hyvä. Joo. Ja juhlitteko te jouluna vai uutena vuotena vai molempia? Joo, kyllä. Jouluna on isompi juhla nyt. Niin. Kun me olimme Venäjällä, se isompi juhla oli uutta vuotta. Niin, kyllä, se oli niin kuin Venäjän joulu. No, mutta, joo, mutta koska meidän perheessä on suomalaisia, anoppi ja mummi ja mies, sitten oli juhla totta kai, ja kaksi juhla iso oli. Eli teillä on kaksi joulua. Joo.
Kyllä. Hei, Valentina, anna meille pari sanaa tästä kuvasta. Mitä sä näet tässä kuvassa? Talve, mitä talvella on? Ah, tämä on. Mitä sä tiedät? Saa auttaa, jos joku muista. Auto tämä on. Ei ole auto. Ei ole. En tiedä, mikä se on. En ymmärrä, mitä se on. Se on moottorikelkka. Ah, moottori. Ah, moottori. No, se on nuori ihmiselle, se on tosi hyvä. Joo. Se on hyvä käyttää metsässä. Ja, no, kyllä, joo. Ja tässä... jos, no, mutta jos ikimetsä, se on tosi vaikea, jos se on vanha metsä. Joo, se joo. Ei kuulla kukaan. Joo, joo, vanha metsä. Mm. Joo, ikimetsä. Muistaksä, mikä tämä valkoinen lintu on? Joo, eilen sato. Joutsia. Joutsit. Joutsut. Joutsen. Melkein. Se on suomi, suomi, mikä voi? Kyllä, kansal. Kansalaisuuslintu. Kyllä, se on kansallislintu joutsen ja nyt aika paljon näkyy joutsenet lentävät taivaalla, kun ne tulevat keväällä takaisin. No. Oletko sä nähnyt tämä, mikä tässä kuvassa on? No, monta kertaa. Monta kertaa Karjalassa, mutta Suomessa on harvoin. Harvoin. Joo. Joo. Se on... Mikä sen nimi on? Se on tuli. Joo. Ai, en muista. Kyllä, tulet. Ne on revontulet. Revontulet. Joo, revontulet. Joo, tosi kaunis. Se on niin. Tosi kaunis. Niin joo. On. Se on hyvä pohjoisessa. Pohjoisessa on, joo, pohjoisessa on paljon, mutta esimerkiksi tänä vuonna oli kyllä myöskin etelässä niitä. No, kyllä. Aha, joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Kiitos Valentinalle. Ja sitten mä kysyn vielä lopuksi yhdet kiitos. Kysymykset teiltä kaikilta. Ja nyt tässä on lempikukka, lempieläin, lempikukka. Kasvi, lempipaikka. Kerro, Anna, mikä on sun lempikukka ja miksi? Lempikukka, no, tämä aurinkon kukka. Aha, joo. Koska kotimaassa on paljon aurinkokukkia. Joo, kasvaa paljon. Ja ne ovat... Se on iso peltoa. Okei. Okay. Sä voit sanoa siellä. Siellä kyllä. On isoja peltoja. Joo, on niitä Suomessakin, mutta ei niin paljon. Ei paljon ja ei korkea. Ahaa. Ne eivät ole niin... ei ehkä... Talo voi olla korkea, mutta kukka on ehkä... Pitkä tai pitkä varsi. Okay. Ne eivät ole niin pitkiä. Ja se niiden, se on varsi. Mm-hmm. Niillä on niin kuin, ei ole niin pitkä varsi. Joo. Mutta väri on hyvä. Kyllä. Selvä, hyvä, kiitos. No Anatoli, mikä on sun lempieläin ja miksi? Mun lempieläin... Jos sanotaan metsäeläimistä, sitten se on ilves. Ja jos kotieläin, sitten se on hevonen. Mm-hmm. Ja lemmikki, sitten se on koira. Hevonen. Nyt sun pitää perustella kolme. Hyvä.
No, Ilves. Ilveksestä tykkään sen takia, että katsoin elokuvan Ilveksestä ja pojasta. Siellä kerrotin Ilveksestä ja pojasta. Ja se on Suomen elokuva. Joo. Se oli mun mielestä mielenkiintoinen ja kiinnostava katsoa, miten se oli, siellä oli suomalainen poika ja se tykäsi Ilveksistä niin paljon ja minäkin tykkäsin. Aloit tykätä niistä, joo. Joo, joo. Joo. Poika, joka tykkäsi paljon Ilveksistä, joo, kyllä, okei. Okay. No entäs sitten hevonen? Hevonen, no kun olin töissä ja hoidin niitä hevosia ja tykäsin silloin. Hoidin myös se lehmiä, mutta hevosia oli ihan vähän enemmän rauhallisempia. Ai jaa. Kyllä. Hevoset käyttäytyivät paremmin. Joo, käyttäytyvät. Aikuiset hevoset kyllä käytäytyvät paremmin, mutta varsat ei. Joo, kyllä. Mulla on Anatoli ollut 6 hevosta elämäni aikana. Oho. 2 aika. Onko sulla niin kuin pieni maatila tai talli? Ei. Mutta mulla on ollut, nyt tällä hetkellä mulla ei ole hevosia, mutta silloin aikaisemmin mä itse olen harrastanut ratsastusta ja mun lapset ovat harrastaneet. Niin mulla joo, tämä on niitä. Hyvä. Mutta ja haaveilen maatilasta minusta olisi ihana. Joo, kyllä. Ja hevoset ovat kiltejä, kun ne kasvaa aikuiseksi kyllä sitten. Ja ne on viisaita. Ne on viisaita, tosi viisaita. Joo. Joo, entäs sitten koira? Miksi tykkäät koirasta? No, koirat on myös ihan, koiran kanssa on hyvä ulkoilla ja käydä kävelyllä. Se on aktiivinen eläin. Joo. Niiden kyllä kanssa voi tehdä paljon. Joo, voi tehdä paljon tekemistä ulkona. Tai sitten kotonakin. Kyllä. Joo. Leikkiä enimmäkseen. Joo. Koiran kanssa voi. Joo. Koira on seurallinen, sen kanssa voi tehdä. Joo, ja haluaisin myös lisätä vielä hevosesta, että se oli ihmeellistä, kun tiesin, että se melkein koko ajan seisoo ja nukuu vain tosi vähän. Joo, unohdin sanoa heti. Joo, kyllähän ne yöllä, ainakin jos on aikuinen hevonen, niin kyllä ne nukkuvat, mutta kun ne voivat nukkua niin, että seisovat. Joo, kyllä. Puhutaan, että nukkua seisallaan. Nukkua seisallaan. Voitko sinä nukkua seisallasi? No jos nukahtaisin seisomalla, sitten kaatuisin. Joo, kyllä, juuri näin minullekin kävisi. Kyllä. Selvä, hyvä, kiitos Anatoli. Sitten Naline, sun lempikasvi. Mikä on sun lempikasvi ja miksi? Kasvi. Joo, mikä on paras kasvi ja miksi? Paras kasvi. Ja sitten kasvi. Vihanneksia. Joo, voi olla vihannes myös. Joo. Voit sanoa, mikä on sun lempivihannes, koska sä kasvatat pihalla vihanneksia. Pihalla tiili, sipuli, valkoinen sipuli ja kukkia. Kukat, joo. Ja kukas, joo. Kerro, miksi yksi sun lempivihannes on tilli? Tilli. Koska tilli, minä tykkään laittaa ketto. Joo. Miehen niin tykkään sama laittaa ketto, jotta laittaa ruoka. Joo. Laita, joo. Sitä voi laittaa ruokaan. Se on hyvä maustekasvi ja sä voit itse kasvattaa pihalla. Kyllä. Hyvä, kiitos. Ja vielä
Valentinalle viimeinen kysymys. Mikä on sun lempi paikka ja miksi? Paikka? Joo. Paikka? Kyllä. No, mun... mä pidän mun koti. Mm. Mun koti on parempi paikka. Jos minä tulen kylään tyttäreni vai pojalle, mm. minä voi istua siellä on vähän aikaa ja sitten pysyä mieheltä mennä kotiin. Kotona minulle on parempi ja hyvä. Ja hyvä liivis. Kyllä, se on, koti on paras paikka. No, maailmassa. Kyllä, kyllä. Joo. Maailmassa, joo. Jos me matkustamme tänä vuonna, me matkustimme, ei, viime vuonna me matkustimme Barcelonaan, ja minä haluaisin... viisi päivää kuluttaa haluaisin kotiin. Ja se on, en tiedä miksi, mutta joo. Vanhempi ja sitten se on eri elämä nyt. Niin, kyllä, ja ihmisillä on periodeja myös elämässä, mutta sä olet nyt tässä elämän vaiheessa koti-ihminen. Joo. Eli kun oli nuorempi, se oli ei sama. Minä voi levätä kylässä ja nukumaan niin. Kylässä. Ja ei tarvitse mitään. Ei ole ongelmia. Kyllä. Nyt kaikki on vaihtaa. Niin. Elämässä eri elämäntilanteissa sitten, kun ei enää halua matkustaa ja liikkua niin paljon, niin sitten voi tulla muuttua koti-ihmiseksi, vaikka aikaisemmin tykkäsi esimerkiksi. Niitä rakkaita paikkoja voi olla totta kai monta, mutta oma koti kullan kallis. Joo. Hyvä. Hei, kiitos paljon teidän ajasta. Kello alkaa olla paljon. Mennään viettämään iltaa, mutta mukava, kun tulitte juttelemaan tänään. Kiitos samoin. Kiitoksia. Oikein hyvää iltaa. Kiitoksia. Moi. Hei.